Hellopa hello, täällä BM Killer. Ensimmäistä videota tekemässä. Elikkä aloitetaan Minecraftille. Tehdään monta hökkeliä ja sinne. Tälleen näin. Mulla ei ole mitään kokemusta kuvaamisesta. Että ei anneta sen häiritä. Ja sitten muutenkin kaikenlaista hössytystä. Joo, niin mulla olisi nyt tarkoituksena pelata Minecraftia. Ja ainakin parikymmentä osaa tehdä siitä. Mä pelailen noin 15-20 tai jopa 30 minuutin. Niin, eli 15-30 minuutin pelejä. Mulle tulee olemaan minigame-sarja. Pelataan kaverin kanssa Henkka 420. Hänen kanssaan pelataan minigameja ja tällaista. Kyllä. Joo. Eiköhän tehdä worldia ja aloiteta pelaaminen, niin päästään nopeasti asiaan. Joo. Pistäkää sitten kommentteja, niitä luen oikein mielelläni. Ja tietenkin subatkaa. Kyllä. Sitten kans laadusta voi pistää viestiä ja pistäkää sellaista, mitä haluatte mun tekevän tonne Minecraftiin. Sitten pistäkää kanssa semmosia sarjoja, mitä haluatte mun pelaava kaverin kanssa. Voin harkita niitä. Ja niistäkin varmaan tulen tekemään jossain vaiheessa sellaisen kysymyksiin vastailuvideon. Joo. Mutta aloitellaan. Worldin nimeksi tulee vaikka Spurdos Spardos. Juu. Ja sitten vaikka Bema. Survival. Noi käyttö. Defaultti done. Ja nyt lähti peli käyntiin. Juu, eli mä sain vihdoinkin toimimaan OBS-kuvausohjelman, jolla mä nyt kuvailen tässä näitä videoita. No niin, latautuisi. Jeba. Mitä? Täällä ei yhtään soihtui. Ai, kuinka huono tuuri meillä kävi. Ai. No ja, niin, mobit piti pistää päälle kanssa. Easy. Tuolla on lampaat. Heti kävi tuuri. Oi. Joo, niin, ehdottakaa mitä teen tänne worldiin. Nyt ihan ensimmäiset asiat, mitä mä tänne teen, on ainakin, niin, no, ensimmäinen asia, talo. Sitten toinen asia on, niin aion tehdä tänne farmin. Eläinfarmikin tulee. Sitten puufarmi erikseen. Ja niin edespäin. Sitten jotain redstone-sähellystäkin tulee tänne. No ne perusjutut. Vähän sähelletään ja vähän milloin mitäkin. Sitten varasto ainakin tehdään ja no maini on pakollinen. Tehdään joku oikein hieno maini. Ja sitten tehdään tietenkin timantteja. Kyllä. Ja jos haluatte jotain muuta mitä mä teen tänne niin kerrotte vaan. Kerrotte vaan sitten sen mulle. Mä varmaan pistän tän videon YouTubeen nytten keskiviikkona. Tai torstaina. Kun ollaan kaverin kanssa. Henkan kanssa täällä muokkaamassa näitä videoita. Elikkä nyt on 11.3. niin 11.3. tiistai 2014, niin tämä tulee varmaankin sitten huomenna tai ylihuomenna YouTubeen. Kyllä. Ja tästä näin me saadaan tehtyä nyt itsellemme sänky. Sitten se pitää tehdä se crafting tablekin. Niin, ja sitten siitä, että mitä niinku sarjoja mä rupean tekemään, niin
Ihan ainakin yksi sarja, mitä mä rupean tekemään tässä Minecraftin lisäksi, on toi Hexit. Sitten on, jos mä saan ladattua sen, niin modin, niin ruvettais pelaa Madpack 1.4. Ja sitten tietenkin varmaan Snapshot-videoita tulee kanssa. Sitten jos mä saan GTA:n hommattua, niin varmaankin 5. Niin siitäkin tulee videoita. Ja sitten mä pistän varmaan, jos nyt innostun kuvaamaan harrastusta, eli telinen voimistelu sun muuta, ilmahyppy. Niistäkin voisi tulla videoita. Pistäkää kommenttiin mitä tykkäätte. Joo. Missäs täällä on mobi? Olla mobeja vaikka millä mitalla. Joo, mutta ei jännitä sen häiritä. Juu. Elikkä nyt ruvetaan talon tekemiseen. Pitää vaan etsiä ihanteellinen paikka. Tästä sais gravellia. Nyt lagii vähän sen. Oho. Juu. Ei oo mikään paras prosessori tässä mun koneessa, mutta ei sen nyt pidä antaa häiritä. Lagii nyt kyllä, mutta juu. Ei sen pidä antaa häiritä. Niin, ja sitten tekkittiä varmaan rupee kanssa pelaamaan, jos mä saan sen toimimaan. Henkasta en tiedä mitä se haluu pistää tänne, mutta se saa pistää mitä haluaa. Sillä mulla ei oo mitään väliä. Mitään väliä mitä se haluaa tänne pistää, mutta niin. Pelaillaan vaikka tänään nyt parikymmentä minuuttia. Tai huomenna uudestaan. Joo. Voisin tehdä tänne talo. Voisin tehdä sen kyllä vuoren sisään, jos tässä on vähän isomman vuoren täältä jostain. Niin sinne voisin pistää talon. Joo, säädän vähän mikkiä. Anteeksi tuo kohina. Tämä laatu nyt ei ole kyllä ihan mitään parasta tässä. Sen pitää antaa. Mä yritän korjata niitä. Korjata asian sitten. Että don't worry about it. Sanotaanko näin? Juu. Kuvailen varmaankin Henkan kanssa torstaina. Torstaina varmaankin sitten minigameja. Mutta semmonen video pistetään YouTubeen sitten. Joo. Ja sitten voitte ehdottaa jotain custom-mappeja kanssa, mitä me voitais pelailla Henkan kanssa läpi, että niistäkin varmaan tulee videoita sitten. Että juu. Tässä on nyt 8 minuuttia pelailtu. Eikä vieläkään ihanteellista paikkaa löytynyt. Paitsi että tossa. Tossahan olisi ihan kiva tällainen pikkuvuori. Kun mä haluan sellaisen vähän isomman vuoren. Ai jaa, mulla on nälkä. No mulla on tossa leipää. Nyt logii jostain syystä niin toi. Tuolla on mobe. Ei sen pidä antaa häiritä. Niin, mutta lagii kyllä sen verran ahkerasti, että no jaa. Minkäs sille voi? Voisin saada näitä Minecraftinkin asetuksia, jos se auttais.
Ei tota pitänyt saada. Noi. Jos sitten, no pistä large. En todellakaan pistä tota. Voi hitto, mitä kävi? Öö. Öö. Mitä kävi? Oh no. Pois. Pois! Oh no. Heti ensimmäisessä videossa. Noi, Maksimum. Ei voi olla taas. No noita voisin kyllä saada vähän pienemmässä. Voi hitto. Noin. Pitää 96 chunkki. Done. What the fuck? Jääks mulla nyt se päällä? On. Kiva juttu. Ja, mutta jos tosiaan niin OBS:llä kuvailen. Oho. Sori. Niin, mutta sillä kuvailen. Että, niin. Oi, siinä on ihanteellinen paikka mun talolle. Me mennään sinne tekemään talo. Löytyi hyvä paikka, niin sitä pitää käyttää hyödyksi. Joo. Mutta mä tätä vähän aikaa tässä kaivelen, niin sitten alkaisi olla hyvä lopettella ensimmäistä videota. Tää nyt oli vähän tällä ongelmallinen, mutta toivottavasti se ei toistu jatkossa. Ne ei oo sanat sekaisin. Huhhui. Joo. Mutta se oli hyvä juttu, että mä sain sen toimii. Ja kanavakin tulee, niin. Hyvä. Toivottavasti tykkäätte ja pistäkää ehdottomasti kommentteja sitten perässä. Se on niin mahdotonta saada. Hyviä kommentteja on vaikea saada nykyään. Pistäkää hyviä kommentteja sinne. Vaikka laatu ei nyt olekaan 5/5, mutta sen ei pidä antaa häiritä ketään. Joo. Mä tässä nyt kaivelen tätä taloa, niin oh no. Tuo laatu parani kyllä huomattavasti nyt. No se on hyvä juttu. Noniin. Tästä vielä tämän hain tonne. Sitten meidän pitää tehdä vielä ovi ja tässä on paljon tekemistä. Me taidetaan kyllä jättää ne asiat sitten seuraavaan kertaan. Jäädään tähän vaikka kattele tonne päin maisemia. Ja sitten tässä on vielä se, että että mä voin tehdä sitten jotain kuvausvideoita kanssa silleen, että niinku miten kuvata OBS:llä ja miten niitä muokkaat videoita ja tällä, että mä taidan tehdä sellaisenkin videon, mutta se on tällä nähdään. Tästä nähdään nyt, että se on sitten seuraavaan kertaan. Morjes!